Teräksen lujaa osaamista. Kronimo. Islantiin ja Pohjois-Amerikkaan. Mukavasti ja nopeasti. Iceland Air. No niin, Saints päävalmentaja Teemu Majander haastattelussa. Teillä on Teemu aika pitkä tauko ennen tätä peliä. Miten te olette tämän tauon hyödyntäneet? No se alku me hyödynnettiin ihan sellainen, kun lepäämällä otettiin kevyesti harjoittelua siihen. Meillä oli kuitenkin aika monta miestä maajoukkueen mukana EM-kisoissa. Nyt sitten kun kisat on ohi, niin kiristettiin takaisin ruuvia, että päästään siihen normaaliin kausirytmiin mukaan. Ihan hyvin se on toiminut kuitenkin, että herrat sai henkisesti ja fyysisesti levätä hetken aikaa. No nyt kun on lepoaikaa takana, niin miten sä kuvailisit teidän terveystilannetta? Oletteko ihan täydellä joukkueella tänään Porvoossa? Ei me ihan täydellä olla mukana, että esimerkiksi Miko Ylikoski ei tänään aloittavista puolustoista ole mukana. Ja kyllähän se nyt näkyy, että kausi on jo elokuussa, että meidänkin kuitenkin aika laaja rosteri, niin kyllä se veronsa on ottanut tähän kohtaan, mutta se on ihan normaalia kuitenkin. Ja luen kiitos, meillä on sitä massaa siellä takana, että ei tarvitse 20 jätkällä tapella. Suplassa, äänipalvelu Suplassa ilmestyvä TD-podcast alkuviikosta vähän arveli, että onko teillä tapahtunut valmentajavaihdoksia muun muassa molempien koordinaattorien osalta. Avaa nyt vähän näitä epäilyjä, pitääkö ne paikkansa? No meillä puolustuksen koordinoinnista vastaa loppukaudella Jussi Taipalma. Jussi on ollut meidän staffissa mukana jo vuosikaudet ja nyt ottaa sitten keskellä kesää puolustusta hoitaakseen. Ja siinä ne oikeastaan ne muutokset sitten on ollutkin. Vähän muutoksia näkyy myöskin aloituskokoonpanossa teidän hyökkäyksen linjassa, vaan vähän mitä muutoksia siellä on? No, meillä kävi tuossa ennen kisoja incidenttiä AP Reenikaisen kanssa. Hänellä tuli siinä vakava vamma ja sen takia hän on joutunut siitä. Me jouduttu hiukan sitä suflaamaan sitä meidän linjan koostumusta, mutta kuitenkin siellä on esimerkiksi Juho Pietilä on nyt palannut ehkä sille vähän normaalilla paikalle täkkelille, missä hän on ennen totuttu näkemään. Mutta meillä on kuitenkin siellä takana ollut hyviä ja pystyviä miehiä ja Hannes Mattila on heitä kouluttanut sitten sen eestä. Jos mietitään teidän tämän vuoden trendiä, se on ollut vähän se, että tuntuu, että onnistumisia tulee, mutta se ei näy tulossarakkeeksi. Teillä on kolmanneksi eniten tehtyjä pisteitä, toiseksi vähiten päästettyjä pisteitä ja sen lisäksi te olette sekä päästetyssä että edetyssä jaadessa kolmantena. Mutta jos te tänään häviitte, niin te olette jaetulla viimeisellä sijalla. Miten sä päävalmentajana selität, miten tässä näin on käynyt? Se on kyllä murheellinen tilasto katsottua sitä. Kyllä mä olen ne samat lukemat nähnyt. Meillä on hyökkäys ollut tehotonta. Siis se tekee se jarri ja paukuttaa kyllä, mutta me ei ole päästy sinne taululle. Meillä on hirvittävä määrä virheitä, pallonmenetyksiä, rähmäyksillä, syötön katkoilla. Että siis vaikka se lupaavasti se kone jyskyttää, niin se sitten sakkaa siinä lopussa. Ja siihen me ollaan keskitytty nyt, että se on... Siellä on asia, että se pitää vaan toteuttaa. Ne asiat, ne epävarmuustekijä pitää saada pois. Heitot pitää saada kiinni ja sieltä jaarit, kun on tarjolla, ne pitää vaan ottaa. Kyllä ne pisteet siellä seuraa, kun vaan jaksetaan painaa eteenpäin. Missä sun mielestä tänään käydään tämän matsin ratkaisevin taistelu? Mä uskon, että se käydään siinä boksin sisällä. Et meidän nämä putsersia vastaan nämä pelit on aina ollut semmoisia mukavia siinä niin hässien välissä tapahtuvia taisteluja. Että siellä niin ihan varmasti tehdään se päätaistelun paino ja sen jälkeen se heijastuu siitä sitten takakentälle, mihin se painopiste siitä lähtee. Mutta mä uskon, että siinä pallon ympäristössä nähdään se tiukin taisto. Sitä me lähdetään seuraavaksi katsomaan. Kiitos tästä Teemu ja Tsemi ja Matsiin. Kiitoksia.